Missä ollaan? Kerro. Autiomaassa. Ja Herämaassa. Herämaassa. No joo, sekin vois olla. Tai jossain sen takia lisää ennen suria. Jep. Ihan hyvät koordinaatit annoit, en mäkään tonne enempää tiedä. Huonoa huomenta Autiomaasta. Seuraa PPP Pro Tip. Jos sait nukkua autossa matkalla, ota tyyny ja peitto tai makupussi. Ilman niitä on kamalaa. Voimme kertoa näin. Mitäs siellä lavalla on? Sinne meni kamelit, mitäs sulla on? Mulla olisi tässä kahvia. Ei oo taas sokeris säästelty. Todella siirappisen makuinen kahvi. Mutta on hyvä. Tässä on kyllä tietenkin energiaa tämmössä varmaan sairaasti enemmän kuin normaali kahvissa. Kotona en ehkä jois, mutta reissusta menee ihan kivasti. Mä annan 4 tällekin. Selvä. Se on aika paljon tämmöisellä huoltamon pikakahvilla, mutta täytyykin toimia näihin mun kuomaamoihin. Onko sulla muunlaisia? Ei ole. Kanta-asiakkaalla tarjoltiin suoraan autoon. Eli täällä on sellainen tapana, jossa voit ajaa ravintolan pihaa, tööttäät ja näytät ikkunasta vaan, että mitä sä otat. Ja käsimerkit oli kyllä varsin monimutkaisia, et en ois osannut itse tilata. Ja se ei ole pelkästään jossain kahvilassa, vaan jotain kebabiakin voi mennä silleen, että ajaa ohi vaan ja tööttää. Ja sit sieltä joku tyyppi juoksi kebabin kanssa. Päätettiin lähteä semmoisen saarelle kuin Masirah. Periaatteessa meillä ei olisi ehkä kauhean hyvin aikaa ehtiä sinne mennä käymään, mutta päätettiin nyt sitten mennä kuitenkin. Se on tuossa ihan toisella puolella aavikkoa, ihan tuossa hollilla. Ihan tossa. Päivillä. Jere mennäks me ehditään tämän päivän aikaa ajaa sinne ihan hyvin, mutta mä en oo tämän päivän aikaa, siis me ehditään puoleksi päiväksi. Selvä. Kello 2 sä oot jo meressä uimassa. Noniin. Nyt hurjat lupaukset on nauhalla. Nyt on kovat huutelut kyllä. Voi olla, että joutuu katumaan. Joo. Siinä oli mielenosoitus. Ei kyllä tiedä minkä takia se otti mieltä. Yhtään naista ei ollut ja sit siinä oli poliisit oikein vahtimassa ja ne osoittaa mieltä rauhallisesti. Ei sen puolelle, että tää on ihan sairaan turvallinen maa, että ei meillä olisi ollut mitään ongelmia, vaikka me oltais tonnekin menty. Mä olen itse asiassa ihan vakuuttunut, että tää on turvallisempi maa kuin Suomi. Täällä on paljon vähemmän esimerkiksi väkivaltarikollisuutta. Täällä ei ole mitään kännistä rähisemistä, koska ei tää saa juoda missään julkisilla paikoilla. Eikä muutenkaan paljon juo. Mitä tuossa hotelleissa on, niin siellä nyt näkyy paikallisia, mitkä on ottamassa vähän kuppia. Meri näkyy jo. Mennään kohti etelää. Tästä Sharky ja Sandsin poikki. Kohti Masirahin saarta. Siellä se on. Meri löydetty. Kaunis meri. Tuolla on muuten onks tuolla Intia? No, Intia on tuolla. Vähän tonne. Joo. Tää on tätä normaalia reissaamista. Meillä on tuolla on kaksi tällaista tupakasytytin pistoketjua. Toisessa on Avia. Toisessa on inverteri ja sen perässä
3-paikkainen jatkojohto. Se on täynnä tietenkin laitteet. Tämmöstä tietä lähdettiin ajamaan. Tietä rakennetaan, ei valmis käyttöön. Omalla vastuulla. Seuraavat 100 kilsaa. Jengi asutaan rannan tämmöisissä taloissa. Aika ankeen näköistä. Oh. Lähdetään kalapeduineen. Se naurattaa kun mä kuvaan. Eikö ne vuohia ja pelkä kalalle elä? Joo. Miten ne asuu tämmöisessä mökissä, niillä on tommoset autot? Mitä hittoa? Kumpaan laittaisin rahani? Uuteen taloon vai uuteen autoon? Jaha. Mitäs sitten tapahtuikaan? Ei lapio hommi. Me jäätiin jumiin. Hiekkaan jäätiin jumiin. Vähän lähti offroadiin, kivasti päristelemään. Ja heti jämähetti. No ei ihan heti. Kuitenkin hiekassa jumissa ollaan, vähän lapioidaan ja koitetaan jos päästään irti. Tuus kaivaa sit. Löydettiin tänne outo suolatasanko. Mä en tiedä tuleeko tänne aina, mä en tiedä, jossain vaiheessa tänne tulee vettä aina ja sit se kuivahtaa ilmeisesti tähän näin. Älä nyt uppoa sinne suolaan. Olisiko kiva kuolla siihen tuppua suolaan? Ei olisi. Nyt on kyllä todella outoa ja vihamielisen näköistä maastoa. Ihan kuin sellainen toisella planeetalla. Tekeepä hyvää tää meri-ilma hermoille, jotka oli aika kireellä tossa. Sen takia, että mä menin kikkailemaan sinne vähän offroadille. Niin. Me ehdittiin edelliseen lauttaan, niin nyt odotetaan 1,5 tuntia. Mulla on polvet verillä, kaikki paikat on täynnä hiekkaa. Ei se nyt oikeesti ollut niin paha. Se nyt oli. No kyllä nyt tietenkin sit vähän silleen... Polvet kirvelee koko ajan. Ja nyt me joudutaan idlaamaan täällä ihan turhaan. Ei mitään, kohta pääset snorkeloimaan ja rannalle chillailemaan. Toivottavasti. Kerros vähän mikä on lautan vuohiautoihmisratio tällä hetkellä. Ihmisiä 5, vuohia 5, autoja 3. Nice.
tilanne, että me ollaan menossa tonne Masirah-saarelle. Tää lautta lähti jo puoli tuntia sitten, mut sitten joku amigo soitti, että tulkaa hakemaan mutki. Ilmeisesti tää on meidän tulkinta. Sitten me käännyttiin takas, tultiin tähän rantaan hakemaan sitä amigoa, joka on tuolla vieläkin. Ja sit kun tää rantautuu, niin kaikki tunki mukaan tossa noin. Et meidänkin täytyy päästä tälle lautalle, ettei jouduta odottaa. No, tuohon tunkeen sit on yksi kuorma-auto, nyt siihen tungetaan toista kuorma-autoa ja siellä on nyt 10 äijää heiluttamassa, on varti jo heiluttanut käsiä siellä, että mikä auto sinne nyt laitetaan. Masirah on aika suosittu matkakohde Omani sisällä. Niin kuin, no kesäisin kun kaikki muualla on pirun kuuma, niin täällä on vähän vilposempaa. Nyt ei oo high season, me luultiin, että olis. Sitten sen lisäksi kans noita surffareita tulee tänne paljon. Et ne ottaa laudat vuokralla Muscatista ja tulee tänne, kun on hyvät beachit ja hyvä tuuli. Ja no, helppo, hyvä paikka surffata. Täällä menee tää kahvila tai noista ruokaa enimmäkseen. Tilaussysteemi menee paikallisille silleen, että se tulee tähän autolle, se tööttää ja sitten ne huutaa ikkunasta tilaukseen ja sitten se tuodaan tuolta kahvilasta niille. Tässäkin nyt me ajateltiin, että onko nää epämääräisiä paikkoja, kun ei ketään käy, mutta me istuttiin tuolla, niin koko ajan töötit soi ja se äijä juoksee tuolla. Nää odottaa siis nää 3 autoa tässä näin just tilauksia. Joo. Samosa on aika usein tarjolla aamupalaa ja en tiedä mikä niinku on arabialainen aamupala. Samosa ja banaaneja me vedetään. Niin. Samosa on siis semmonen intialainen kuppurasva paistettu herkku. Kasvis tai sellainen. Niin. Tää ranta täällä Masirah-saaren itäpuolella on erään tietyn kilpikonnalajin tärkein pesimispaikka koko maapallolla. Mutta tää ei näytä oikein siltä. Ensinnäkään meillä on nähty mitään jälkiä niistä kilpikonnista. Täällä on roskaa, sitten täällä on vaan jotain luita ja hummerin kuoria ja jotain kuolleita kaloja. Vähän kummallista. Tekeekö mieli uimaan? Tekee kyllä. Kiva väristä vettä ja kivan näköinen ranta, mutta vähän ilkeät kivet tossa ja aallot. Mennään tonne, missä opaskirjassa suositeltiin, että on hyvä ja turvallinen ranta uidettua toiseen puolella saarta, niin mennään sinne. Ollaan bongailtu parit paikalliset kylät tässä näin, kun ollaan saarta ajettu. Myös täällä mantereen puolella tätä rannikkoa pitkin oli noita kyliä. Voin sanoa, että ovat suht perseestä. Nätisti sanottuna suht niin, perseestä. Joo. Just sille ystävällisesti sanoen, niin suht perseestä. Mitäs Jere sanois? Tykkäätkö? No en tykkää. Siis ne on tommosia slummihökkeleitä tuossa rannalla. Sitten niillä on jokaisella oma vene ja maasturi. Ja sit ne kalastaa, eikä täällä voi tehdä mitään muuta. Hyvä paikka asua ja yrittää. Nyt löytyy uintipaikka. Lupaavan näköinen biitsi. Kauas tää hörrättiin etittiinkin. Joo. Onks tää eka kertaa Arabianmeressä, Jere? Taitaa olla kuule. Tai siis on. Miltäs tuntuu? En mä nyt ihan hirveästi voi valittaa. Okei, yksi valitus. No? Liian matala. Nyt näin matala.
Se on feikki! Tekeekö hyvää? Tekee hyvää. Yeah! Päästiin Arabianmereen uimaan viimein. Kannatti etsiä hyvää biitsiä. Löydettiin. Tuolla matkalla tän Masir-saaren korkeammalle vuorelle, tai no, onko se vuori? 1,5 kilsaa luki jossain tuossa lapussa. 1,5 kilsaa korkea vai? Ei millään, 150 metriä ehkä oikein. 150, niin joku varmasti. No niin, joku on taas kirjoitellut kirjoja. Me tiedämme paremmin. Ollaan sinne matkalla, siellä pitäisi olla fossiileja ja kivat näkymät. Jää nähtäväksi. Vasta aloitettiin kävelyreissuja. Täällä on pässimpää maassa. Mä en tiedä, onko tää niinku varoitukseksi vai mikä juttu tää. Me jatketaan kuitenkin matkaa samalla reitillä. Ollaan raastettu joka päivä vähän sairaasti. Silleen, että aina illasi jo jalat loppu. Tämä päivä ei näemmä tee poikkeusta. Aikaisemmin oltu uimassa ja nyt kiivetään saaren korkeamman vuorelle. Ja tänne ei ole mitään merkittyjä polkuja tai silleen, mistä ne oikeasti pääsis. Meidän pitää vähän itse keksiä omat reitit ja koittaa löytää oma reitti tonne ylös. Tää on aika haastavaa tää maasto tää. Mitenpä? No. Irtokiveä. No, ei oo hyvä kivet irtokivellä. Ei. Mä ajattelin, että kiivetään ylös tästä. Tämä on pahanpäinäköinen paikka, mutta tää oli paras mikä me löydettiin. Huipulla ollaan. Täällä on ihmiset tehnyt kivestä kaikenlaisia merkintöjä. Se oli toi yllättävän rankka toi nousu. Joo. Siisti maisema täällä. Auto jäi tonne. On ensimmäinen oma fossiili onkin kiinni tommosessa isommassa kivessä tonne alaspäin, enkä mä saa sitä irti. Kokeilin hakata Lettermanin kanssa kaikkea, mutta se jatkuu se kivi niin paljon alaspäin, että en mä saa sitä irti tosta maasta. Olisi ollut hieno kirjahyllyyn laittaa. Tää pitäisi olla fossiileja vaikka kuin paljon enemmänkin. Ja varmaan onkin. Mutta aurinko laskee, meillä on pitkä matka takaisin. Lähdetään tyhjin käsin siis pois. Oi. Joo, sillä lailla. On hyvä video. Nyt tuli muuten hyvää. Anteeksi vaan katsojat, laattu taitaa lentää katsomassa.
Autta lähtee. Eikä lähde. Lähtee. Tai lähtee, mutta kohta lähtee toinen lautta. Löös. Muistaaks tän kaupungin nimen muuten? Liet. Heti tulla mieleen. No niin, nyt mennään hakemaan aito omanilainen tööttiaamiainen. Vai olisiko pitänyt mennä tuon viereen? Mä en tiedä tää etiketti. Kai tää on hyvä. No. One coffee, 6 samosas. Samosa. Yeah. And 4 bananas, please. Banana? Yeah, 4. Only banana no. I know, but okay. Okay, one coffee, 6 samosas. Yep. Go. Shukran. Okay. Lautta on lastattu vähän tiukkaa, ei mahu ovesta ulos. Aika näppärästi pääsit. Monkey training. Hujaa! Huja shakajaa! Mennään Suriin. Surissa mennään internetiin päivittämään blogia ja sitten Surista, no riippuu mitä kello on, niin Surista oli johonkin Muskattiin päin ja etitään joku kämppimesta. Inshallah mennään sen jälkeen. Inshallah. Tämä on päivän suunnitelma. Koska täällä maassa on alkoholi kokonaan kielletty, niin tää pullo KH. Nice. Niin, ei tästä ole tietenkään mitään promille rajoja autoilla elässä. Hyvin voi Blue Cocktailin ryypätä. Ajais. Hyvin voi juoda cocktailia autoillessa kuin herrasmies. Onko se edes hyvä? Arvostele. Tää on hyvä. Vähän maistuu ehkä hänen Blue Curacao. Siltä se myös näyttää. Annan tälle 3,5. 3,5 siis. Se on varsin hyvä arvosana. Se on niin sääli, kun tää hieno beduinikulttuuri jää pikkuhiljaa unholaan, kun ihmiset hylkäävät hienot perinteet ja muuttavat kaupunkeihin. Mikä siellä kaupungeissa oikein kiehtoo? Eikö mitään vanhaa enää kunnioiteta? Täällä maaseudulla on niin hyvä. Täällä on niin hyvää, aina on ollut. Herättiin rannalta, kämpättiin yöt tuossa Finns-nimiseen kaupungin beachillä. Käytiin siellä pikaiset aamuinnit heittämässä ja lähdettiin saman tien ajelemaan vuoria ylöspäin. Nämä vuoret alkaa välittömästi tuosta rannalta. Eli pitäisi päästä nyt 1,5 kilometriä aamukahville.
No nyt se tempun teki. No mikä? Oh. Ei hito hullu. Hullu. Oot sä tuo rotkos? Mä nousen autosta. Semmonen vuohi. Niistä pitää. Oh, kato. Nyt on veeppinen kivi tuo. Nyt on Yeah! Hell yeah! Maastoautoilu on ihan sairaan hauskaa. En mä ajatellut, että se olisi näin kivaa. Tää kiipeä joku jänis noit saamari hirveet sepeli jyrkkiin mäkiin ylös. Tää on varmaan ehkä kyllä vaikein tie, mitä me ollaan menty tähän mennessä. Vai mitä oot mieltä, Eri? No, ei olla jääty kyllä kiinni vielä. Ei ole jääty kiinni, ei. Mut hitto, jos on sopiva sellainen pieni adrenaliini koko ajan, kun menee vuoren rinnet kiipeä auton kanssa. Suosittelen. 50-50 maskatraska testi pisikit. No. No. Tuttu maku. On. No niinku tommosia. Onks tää nyt sit sour cream and onion? Mulla tuli pinaatti ekana mieleen. Pinaatti? Jep. Tai joku pinaatti ja kalamaku. Ei oo suomia tässä on. Joo, teisti. 50-50. No mitäs sä oot tähtiä? Ei tykkää niistä. Mä olisin sylkeä omani pois. Hyvä. Annan 2,5. Oho! Ai se oikeesti teisti. No mä sitä sanois. Jaha, okei. Kerropas katsojille, mihin sä kurkkaat just. Tämä on maailman toisteksi isoin luola. Me seisotaan tyhjän päällä tällä hetkellä. On iso onkalo. Mua pelottaa vähän. Ja täällä on pari reikää vaan päällä. Sinne ei pääse mistään muualta. Sitä vissiin ei ollut tutkittu edes kokonaan vielä. Oi. أنت ركبت تحت والنقرة. Nyt ollaan täällä Plateau'n päällä ja lähdetään pienelle haikille. Kattelemaan, tossa näkyy ainakin yksi ton hauska näköinen wadi, niin käydään vähän kävelemässä siellä ja snackit on mukaan. Vedetään siellä lunchit. Niin taas kiipeilyhommiksi. Onks meni? Tää piti haikki olla, eikä mikään sellainen kalliokiipeilyä reitti. Me tultiin väärään reittiin, mä luulla. Mä en tiedä miten tässä menisi. Päästään me ylös täältä enää. On toinen asia kanssa. Ylös pääsee aina helpommin. Niin, muistaakseni kun mä sanoin, että se narru olisi hyvä olla? Kyllä sä jostain muistakin varusteista sä höpötit. Easy! Mitä? Eikö piikkipuskat maistu? Vähän jäi jo kiinni. Mitä? Toinen, että täältä pääsee. Oi! Täältä oli liissisuojus. Olisiko mitään reppuhommia? Varmaan kannattaa joo. Vihdoinkin päästiin pohjalle. Oli aika hikinen kiipeäminen alas tuolta. Toivottavasti ylös pääsee paremmin. Siellä on nahankuorinta menossa. Aika jännää. No niin, nyt on snack syöty ja koitaan etsiä joku ulospääsy tie täältä vadista. Kiivetti varmaan puoli tuntia tänne alas ja meillä on nähty yhtään ylösmenon reittiä. Koitaan tosta yhtä vähän haastavampaa, kun skilli on kerätty tässä lähiaikoina. Hoituu kalliokiipeily, hoituu. Vuohet näyttää mavilta. Totta, me voidaan vuohilta, kato. Siellä ne menee, me mennään just tonne. Okei. Okay.
Oliko se sä vai vuohet? Täällä on nyt haudattu tommosen kivikasa alle tonne säkki. Että tossa on joku 50 kärpästä pörrää ympärillä. Tämä on hieman epäilyttävää. Murha. Onko murhamysteeri kyseessä? Murha, mysteeri. CSI. Plato Salma. Kyllä. Ihan pikkasen pöly. Täällä on kyllä ihan mahtavaa. Ilman nelivetoa ei mitään asiaa tänne. Mut mä en tiedä johtuuko siitä just. Ei oo nähty ketään muuta turisteja koko aikana kun ollaan oltu täällä Platon päällä. Aivan upea maisemi koko ajan ja ihan sairaan siistiä rässit tuolla autolla menemään täällä. Pikkuhiljaa näitä kapeja jyrkkiä hiekkateitä. Katsella mahtavia maisemia. Välillä tai vuohia hyppiä. Käydä kävelemässä vadis välillä. Oma on hieno maa. Yllättävän hyvin tää maasturi menee näitä jyrkkiä tai sorasia mäkiä ylös. Mut sit hiekalta oli yllättävän huono. Mulla oli erilaiset odotukset. Mitä siellä huutelet siellä? Ekko, ekko, ekko. Mitä? On kyllä siisti kaiku. Kaiku. Oh. Koska alkaa hullut alamäki, pistämme low gearin päälle. Eli mikä siis on? Pienemmät vaihteet. Vähän luisu. Aivan tajuttoman jyrkä. Huomasin, että äsken mentiin, niin tie on vielä iloisesti sortunutkin siitä kulmasta. No niin jyrkkä tää asfaltti, että mulla ei kengät pidä. Tää jäi sairasta. Hui. Semmonen teknikaalisesti. Siellä oli jengi kyydis muuten aivan sairaasti. Niin oli. Eikö 10 tyyppiä? Kato nyt. Varsin vielä. Auton merkki ei varmaan olisi tarvinnut edes näyttää. Sinne se menee. Hyvin pörisee. Omanissa on pelkästään Toyotoita, Nissaneita. Muutama Tatan bussi. Niin. Olisiko yksi Mazda nähty ehkä kanssa?
Mut No, niin on Joo. muutama Nissani, mutta pelkkiä japanilaisia. Niin. Se on niinku ihan... Toyota. Tämä on Bimma tai Bamma Sinkhole. Eli tommonen vajoama, joka on vissinkin syntynyt silleen, että kun on lähtenyt veden mukana maat, sitten tää pinta on romahtanut tonne alas. Tuolla on joku tosi pitkä luolakin, että tästä ei edes tiedetä kuinka syvä tää on. Siellä pääsee uimaan, joten me mennään sinne uimaan. No. Sukelletaan me pohjaan sitten. Selvitään kuin syvä se on. Mä voin tehdä sen. Mä koitan nyt kuin kylmää tää. No niin joo, sit luotiin vetoa ja kaikkea. Ei, kaloja. No joo. Niin kuin tää ehkä yhteydessä mereen. Ne luolastot siis. Voin kyllä sanoa, että en nyt voittanut vetoa. Tää on aika lämmintä. Yes. Oikein miellyttävän lämmöstä. Sopiva lämpöstä on. Mm. Sillä lailla. Suolasto. Joo. Suolasempaa kuin normaali merivesi. Mutta ei yhtä suolasta kuin Kuolleismeressä. Ei tää kelluttaa vähän paremmin, mutta ei yhtä hyvin kuin Kuolleismeressä oleva vesi. No pystytäänkö me sit sukeltaa sinne pohjaan? Eikö sun piti sukeltaa? No mun. No niin. Mä tuun kans uimaan. Moi. Hyvä. Pakko päästä pois suosittelemaan sinkhole-hyppyjä. Juppy! Pelottaa. Jeere. Oik jännä? Tuntuu paljon korkeammalta kuin toi. Joo vai. Eli tää luola, mikä on täynnä vettä, minkä pinnalla nyt me uidaan, se jatkuu suoraan tonne kallioon alle. Se on musta sinne. Eli tää ei oo suoraan kallio sen alaspäin, vaan tosta lähtee tonne sivulle valtava luola. Ja kukaan ei tutkinut mitä siellä alhaalla oikeesti on. Alaspäinkään ei tiedä kuin syvä tää on. Saa tiedä kuin leveä tai kuin mittava luolasto täällä alla on. Mut hieno paikka tää. Yksi parhaista paikoista, missä mä oon uinut. Ehkä jopa paras. No. Pinatuubon kraateri oli kans kyllä kova. Se olisi niinku viimeinen auringonlasku Omanissa. Totta. What up? Mikä fiilis jää? Mulla oli aika hyvä fiilis Omanista. Tykkäsin kovasti. Vähän voisi olla vihreämpää, että paljon kuivempi kuin mitä mä odotin. Autoilu täällä Omanissa on yllättävän helppoa. Eli nää ei aja niin hulluna kuin mitä yleisesti ottaen kuvitellaan, että kaikissa arabimaissa kaikki kaahaa ihan hulluna ja eikä noudata mitään liikennesääntöjä. Tietysti ne muutamat taas hullut niinku tuossa tuli vastaan, mutta ei niinku yleisellä tasolla mitenkään enemmän kuin missään muuallakaan. Täällä on ihan turvallista, helppoa ja aika hyvin antavat tilaa kaikkea, kun vaihtaa kaistaa ja muuta, ettei sen puoleen tullut mitään ongelmia. Paremmin kuin Turussa. Paremmin kuin Turussa. Bensa aivan naurettavan halpaa. Eli oli oikein kiva tankata jollain 10 eurolla tankki täyteen. Tää kannattaa ehdottomasti ottaa 4 veto kylläkin. Eli vois sanoa, että kaikki paikat missä me käytiin, niin 2 vedolla ei olisi päässyt mihinkään hyvään paikkaan. Ei mihinkään hyvään paikkaan. 4 veto on ihan ehdoton Omanissa. Julkiset täällä ei toimi. Bussilla ei hirveän hyvin pääse mihinkään. Taksit maksaa tosi paljon. Junaa ei oo. Eli ylipäätään jos haluaa matkustaa Omanissa, niin oma auto pitää saada alle. Ei, maan sisäilentoja tasa 1. Muskat salalla. Jeps. Sillä mennään. Eli jos tulee Omaan, niin on pakko vuokrata auto. Ja kannattaa vuokrata 4 veto. Ja nää tarkoittaa sitä, että se nostaa vähän reissuhintaa. Joo. Mut
kyllä se oli se väärti. On tää tosi hieno maa. Jasko niin vähän turisteja vielä on käynyt täällä, niin tää on tosi silleen tuntematon seutu. On semmonen löytöretkeilijäolo, että saat etsiä niitä paikkoja itse. No kaikki ei välttämättä tykkää, mutta no me tykätään. Maailman suurin liikenneympyrä. Se lähti ohittamaan näitä kahta liikenneympyrää. Viiskaistainen liikenneympyrä. Moi! Toi savuttaa muuten hitusen toi rekka. Mä menen tästä. Suoraan vaan. Joo, suoraan vaan. Et on ohi, kun toi tukehduttaa meitä. Oh yeah! Vaatimaton. Toi on kyllä hillitty Lulu Hypermarket. Toi on niinku hyvällä maulla laitettu. Toi on hyvällä maulla hillitty ja tommonen huomaamaton sulautuu ympäristöönsä.